Haluan tehdä hakemuksen tutkintoni tunnustamisesta Suomessa. Kuinka kauan hakemuksen käsittely kestää? Tutkinnon tunnustamishakemuksen käsittely kestää yleensä enintään 2-3 kuukautta. Käsittely on nopeampaa, jos hakemuksessa on heti mukana kaikki tiedot ja todistukset. Voit nopeuttaa hakemuksesi käsittelyä näin. Lue ohjeet ja täytä hakemus huolellisesti. Lue sähköpostiasi. Jos saat viestin Opetushallitukselta, vastaa siihen nopeasti. Tarkista myös roskapostit. Verkkosivuillamme on tietoa tutkintojen tunnustamisesta suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Jos sinulla on kysyttävää, voit lähettää meille sähköpostia. Verkkosivut ovat osoitteessa www.oph.fi kautta tutkintojen tunnustaminen. Voit lähettää meille sähköpostia osoitteeseen recognition@oph.fi. Vastaamme kysymyksiin suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi.